Moi, mä oon Saku Eurobikerista ja tällä videolla me esittelemme Sweep Drifter pusakkamaallisen vedenpitävän ajotakin, missä on tämmöistä fluorisoivaa keltaista kangasta. Fluorisoiva keltainen kangas on merkittävä turvallisuutta lisäävä tekijä. Drifter takissa on irrotettavat olkapääsuojat, irrotettavat kyynärpääsuojat ja nämä suojat on CE-hyväksyttyjä. Ja selässä löytyy High Impact -selkäsuoja ja tänne pystyy asentamaan C-hyväksytyn selkäpanssarin tänne High Impact -suojan tilalle. Lisävarusteena Sweepin takkeihin on saatavana Huna ja Kenno rintapanssari, joka asennetaan tarranauhaa vasten. Istuvuutta lisääviä tekijöitä on hihojen painonapit sekä lantiolla tarrakiristyt. Kun on kuuma ilma, takissa on hyvät ilmastointivetoketjut, joita avaamalla ilma pääsee kiertämään takin kainalon alta. Samanlainen ilmastointivetoketju löytyy täältä selän puolelta. Takki on varustettu kahdella ulkopuolisella vetoketjullisella taskulla. Ja kaikissa vetoketjuissa on tämmöiset vetopidikkeet, ja näistä on helppo pitää kiinni hanskatkin kädessä. Vetoketju on erittäin sulava toiminen. Vetoketjun alla on vedenpitävä ja tuulenpitävä tuulisuoja. Vesi valuu koulua pitkin alaspäin. Drifter-takki on varustettu myöskin lämpöisellä vuorella. Vuoren voi ottaa helposti irti vetoketjulla. Takissa on lisäksi kaksi vetoketjullista povitaskua sekä puhelintasku johtopidikkeineen. Sweepin nahkatakit ja tekstiilitakit voit yhdistää vetoketjulla Sweepin tekstiilihousuihin ja nahkahousuihin. Sweep Drifter-takki on pusakkamallinen ajotakki motoristeille, jotka haluavat lisää näkyvyyttä.